Connor lähtee itse maalin takaa ulos, mutta avaus on täysin osoitteeton. Kiekko Jonne Virtaselle. Virtanen tulee keskustaan ja tulee vetopaikkaan saakka. Herranen aika, mikä alustus Jonne Virtaselta. Ja siinä ei tarvitse Olavi Vauhkosen muuta tehdä, kun siirtää kiekko tyhjään nuottaan. Pikatahtia kaksi maalia ja ainakaan allekirjoittanut ei tiennyt, että Jonne Virtasella tällaisetkin kädet on.